vielä yksi biisi. Tää on kaikkien muusikoiden tämmönen tarina, että miten soittajalle käy, kun hän vampin saa. Kappale siis alun perin Vamp in the Middle. Orkesterin kokoonpanosta sen verran, että meillä on täällä suuri ilo ja kunnia. Meillä on Patrick Vekwan, minusta katsottuna äärimmäisenä vasemmalla, tuuraamassa meidän vakkarikitaristiamme Juha, joka on isällisten velvollisuuksiensa ikeen alla. Ja hyvät naiset ja herrat, Patrick Vekwan tuo multi-instrumentalismin huipentuma ja mestari Pelimanni samassa persoonassa. Voitteko uskoa? Sitä makan niinku tätä. Opi olemaan kerätekojen. Mä täällä pelilläni vaan. Mä elan konilta. Kiilillä ees taas vingotellen. Mä vampin sain täällä vingottelulla. Ja jos soitan kovempaa, kohta hän tulee. Vielä onnea saan tällä vingottelulla, vaan kun hän tulee, silloin mä meen. Viulu soi kaiken päivän, kuulen kuinka huudat mulle tuolta kaukaa pihalta. Mä vampin sain täällä vingottelulla.